Puhutaan vähän energiahoidosta ja hoidoista yleensä. Mä oon itse kouluttanut aika pienen määrän energiahoitajia. Ja voi pojat, se oli koukuttavaa. Se oli mahtava tuntea, miten sellainen voima tulee sun kehoon ja ihmiset kokee isoja asioita, energioita. Mennään korkealle, sanotaan. Nyt on korkea värähde. Tai heilauttaa sormea ja toisessa ihmisessä tuntuu väristyksiä. Tosi koukuttavaa. Tai poistuu kipuja, ikään kuin taikaiskusta. Tosiasia sen kaiken taustalla kuitenkin on, minkä mä haluan sanoa kaikille. Tietäen sen, että olen itse kouluttanut ja ohjannut energiahoitajia ja antanut energiahoitoja, niin en todellakaan ole asemassa, missä haluaisin tuomita yhtään ketään tai mitään. Joten kerron vain omasta kokemuksestani. Yksi iso asia ja yksi mun mielestä todella iso harhautus on se, että me puhutaan tosi paljon valosta ja rakkaudesta. Me pyydetään enkeleitä. Me pyydetään jopa korkeinta. Joku saattaa pyytää Jumalaa. Oikeastaan kenenkään ei ole kuullut pyytävän Jeesusta. Koska siinä vaiheessa, kun jos on armo käy ja saat oman uskon lahjan, saat kokemuksen Jeesuksesta, niin sulle tulee kristallin kirkkaaksi se, että nämä minunkin kouluttamat energiahoitomenetelmät eivät tule Jumalasta, eivätkä varsinkaan Jeesuksesta. On puhuttu tällaisesta enkelistä kuin Lucifer, eli valonkantaja. Kuinka taidokas naamiointi. Kyseessähän on siis saatana. Ja mulle oli järkytys ymmärtää ja tajuta, että vaikka me kuinka hyvää tarkoittain kutsuttaisiin enkeleitä ja puhuttaisiin valosta ja rakkaudesta, pyydetään valon ja rakkauden energioita, tehdään suojauksia, niin niillä ei ole mitään merkitystä. Karu tosiasia on se, että minäkin hyvää tarkoittain, ihanasti ja taidokkaasti harhautettuna, olen kutsunut ihan jotain muuta, mitä kuvittelin kutsuvani. Avattiin jopa sivusto valossa ja rakkaudessa. Ja eihän siellä sanakaan mainittu Jumalasta, saati Jeesuksesta. Ja mun mielestä tällaisten asioiden myöntäminen pitäisi olla itsestään selvää, jos aidosti haluaa olla siellä valon puolella ja Jumalan puolella ja Jeesuksen puolella. Mä saan varmaan tällä paljon kritiikkiä ja mä hyväksyn sen. Mutta sen sijaan, että kritisoisi minua, kuka esittää erilaisia väitteitä siitä, että mitä keskimäärin energiahoidossa tapahtuu, niin ketä sä aidosti pyydät suojaksi? Jos me saadaan kanavoitua tietoa energiahoidon aikana, ja se tieto ei tule Jumalasta eikä Jeesuksesta, niin mistä se tulee? Joku sanoo, että se tulee henkioppailta. Mitä ne henkioppaat ovat? Ne on aidosti ja oikeasti demonia. Ja siihen ei ole mitään toista sanaa. Ja mä tiedän, että joitain ihmisiä voi todella paljon haastaa tämä karu todellisuus. Mutta mä oon kokenut sen kaiken tosi syvällä. Ja voin sanoa, että kun kerran elämään ottaa tällaisia entiteettejä ja harhauttajia, niin niistä on välillä todella vaikea päästä eroon. Luojan kiitos kirjaimellisesti. Nämä asiat ei mun omassa elämässä enää vaivaa. Mutta mä jotenkin pyydän sinua, kuka teet
energiahoitoja ja ajattelet, että sä kutsut valoa ja rakkautta, korkeinta, kaikkea kaunista, niin on tosi tärkeää ymmärtää, että sinuakin on todennäköisesti harhautettu. Mä en tarkoita tällä sitä, että nyt äkkiä kristin uskoon, koska mulle omassa prosessissani kristin uskolla ei ollut mitään tekemistä. Ainoa tekeminen oli yhteydellä Jeesukseen ja Jumalaan. Ja yhteys Jumalaan meillä ihmisillä kulkee minun oman kokemukseni mukaan Jeesuksen kautta. Energiahoidoissa me siis avataan itsemme hoitajana erilaisille energioille, erilaisille entiteeteille. Ja mä voisin sanoa näin, että mitä kovempaa vastustusta ja ahdistusta tämä sinussa herättää, varsinkin jos et pysty rukoilemaan esimerkiksi Jeesusta tai Jumalaa, niin kuin minä en pystynyt, niin olisin hyvin huolissani, hyvin varuillani ja pyytäisin mitä nöyrimmin apua Jumalalta ja Pyhältä Hengeltä ja Jeesukselta, että sullekin kirkastettaisiin nämä asiat. Mä erityisesti halusin tehdä tämän videon tehdäkseni sen kristallin kirkkaaksi kaikille, että mä en millään muotoa halua kannustaa ketään antamaan tai ottamaan vastaan keneltäkään energiahoitoa. Se on vaan se, minkä mä olen kantapään kautta oppinut. Ja mä toivon, että yhä useampi ihminen, kuka on kokenut tällaisen saman havahtumisen tämän asian suhteen, ottaisi kauniisti kantaa tähän asiaan. Koska me ei tässä elämässä päästä mihinkään, jos me tuomitaan toinen toisiamme tai haukutaan toinen toisiamme. Ja niin kuin tiedätte, meillä on vapaa tahto. Joten jokaisella on tietysti oikeus aina tehdä energiahoitoja. Ei se ole minun asia. Mutta kun katsotaan asioita pitkällä aikajänteellä, ollaan ihan tosi rehellisiä, niin ovatko nämä hoidot tai hoitojen antamiset tuoneet pitkällä aikajänteellä aidosti hyötyjä? Oletko sinä asiakkaana tai hoitajana aidosti parempi ja rakkaudellisempi ihminen? Oletko sä ymmärtäväisempi? Oletko sä anteeksi antavaisempi? Ja voitko sä henkisesti paremmin? Koska mä olen mun oman urani aikana valmentanut valtavan määrän ihmisiä. Ja olen tehnyt sellaisen havainnon, että hyvin usein erilaiset hoitajat, ketkä tekee hoitoja erityisesti täällä New Age-puolella, energiahoitoja, enkelihoitoja, kanavointeja, niin mulle on ollut selvää, että he eivät voi sisimmässään hyvin. Tämä on tietysti yleistys, ja mun otos ei ole kuin reilu 10 000 ihmistä, joista vain osa on energiahoitajia. Mutta mä en ole nähnyt heissä sellaista hyvää, pysyvää muutosta, vaikka kuinka kanavoidaan, vaikka kuinka nostetaan kortteja. En ole nähnyt sen auttavan aidosti pidemmän päälle. En ole nähnyt sen sisäisen levottomuuden rauhoittuvan, vaan päinvastoin jopa villiintyvän. Ja mä olen pahoillani, että mä joudun sanomaan tämän asian. Mutta mä haluan kantaa mun omaa vastuuta sillä, että me ihmiset havahduttaisiin laajemmassa mittakaavassa siihen, että meitä on oikeasti huijattu. Ja tosi isosti, tosi kauniisti,
todella rakkaudellisiin verhoihin pukeutuen. Ja samalla on tosi tärkeää tunnustaa se tosiasia, että jos sä haluat testata tämän asian, testata omalla kohdallasi, vaikka et sanoisi kellekään yhtään mitään, niin kokeile rukoilla. Kokeile rukoilla Jeesusta. Kokeile rukoilla häntä ennen kuin teet yhtikäs mitään. Koska olen aivan 100-prosenttisen varma, että jos sinä vaikka olet ottanut vastaan energiahoitoja tai teet energiahoitoja ja sä rukoilet, niin sut halutaan takuu varmasti auttaa näkemään se karmea totuus tämän kaiken taustalla. Totuus on siis se, että olen ihan varma, että sä et ole tietoisesti halunnut millään tavalla olla tekemisissä demonien tai negatiivisten energioiden kanssa. Se, miten se homma etenee tuolla energiahoitopuolella, on se, että kun me lähdetään opiskelemaan innokkaana energiahoitoja, niin meille tarjotaan ensiksi aika vaikuttaviakin kokemuksia. Eli meille tarjotaan sellaisia kokemuksia, mitkä saa meidät koukkuun. Eli sieltä siis tulee ihan takuu varmasti jokin hyvä kokemus. Joku sellainen kokemus esimerkiksi, mikä saa sinun oman egosi tai tuntosi kokemaan, että wow, että mä sain nyt tehtyä tällaista asiaa mun käsillä tai mun energioilla, wow. Tai joku kokee jonkin asian todella helpottavan. Täysin mahdollista. Ja sitten kun me katsotaan asiaa pidemmällä aikajänteellä, miten käykään? Hyvin usein minun tapaamani energiahoitajat on monta kertaa tosi väsyneitä, tosi uupuneita. Sanotaan, että ei saisi hoitaa liian monta asiakasta päivässä. No ei tietenkään, koska se energian laatu, mikä tulee läpi, ei ole hyvä. Se on uuvuttava, se on kuluttava ja lopulta se ei ole parantava. Mä siis pyydän sua koko sydämestäni vain ja ainoastaan tarkastelemaan asiaa oman elämäsi kannalta. Älä mieti liikaa sitä, että nyt sä Sami puhuu Jeesuksesta tai la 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 la, vaan tämä on kutsu sinulle aidosti tutkia tätä asiaa, että mikä mahtaakaan olla totuus tämän asian taustalla. Mä oon huomannut sen, että se totuus on muodostunut minulle kantapään kautta sellaiseksi, että en voi suositella energiahoitoja kenellekään. Ja mä tiedän, moni saa elannon siitä. Mutta millä hinnalla? Se, että me tässä elämässä saadaan tehdä virheitä, niin on ihana asia. Meille on annettu se anteeksianto, kun me aidosti pyydetään anteeksi, me saadaan. Ja mä en usko, että sä oot tietoisesti valinnut, ja tää on mun mielipide tietysti, valinnut väärää puolta, koska varmasti puhut valosta ja rakkaudesta. Siinä se on se suurin harhautus. Valon ja rakkauden lähde, kun voi olla myös aivan 100-prosenttisen varmuudella myös se vastavoima, mikä pukeutuu niihin kauniisiin, rakkaudellisiin vaatteisiin. Ei mulla muuta. Toivon, että en pahoittanut sun mieltä. Jos pahoitin, kysy itseltäsi, mikä sinussa pahoittuu ja miksi. Loukkasin siis jotain sinun omaa uskomusjärjestelmää. Hyväksyn sen. Älä kuitenkaan syytä minua, vaan edelleen mun pyyntö on käänny sisäänpäin. Tutki, miksi tämä herättää sinussa vastustusta, jos sitä herää. Ja kannustan myös teitä, ketkä olette havainneet saman asian kuin minä, laittamaan tuohon kommenttia, jotta me saadaan tähän vähän lisää ymmärrystä ja perspektiiviä. Kiitos sulle, kun katsoit.